Case. Case. No niin, no niin. Erittäin lämpimästi tervetuloa, mikä keisi pariin? Niin kuin tosta otsikosta On varmaan huomasitte, niin meillä on täällä vieras tällä kertaa. Oli, on. tervetuloa. Kiitoksia erittäin paljon. Mä haluaisin pahoitella jo valmiiksi sitä, että otitte, mutta en. Te olisitte voineet ottaa jonkun muun. Onko Jos, mä, ymmär, jos mä ymmärsin oikein, niin tämä on Suomen suosituin on-demand palvelu, niin te oikeesti oikeasti voinut saada tänne joku merkittävä henkilö. No siis meillä seuraavaksi tulee konstaapeli Daniel, että sä oot nyt niinku lämmittelijänä tässä suorastaan. Mutta. Vittu miten hienoa. Odotte niinku yhden päivän aikana kaikki vähemmistöryhmät. <laughs> No, okay. mä tykkään siitä, että siellä on ollut taas joku Yle tuottaja sille. Me tarvitaan, ei kun meillä on nyt liikaa tätä, niin samanlaisia valkoisia miehiä. Me tarvitaan jotain vähän. Aliahan kirja Konstapeli Daniel. No. Sillä me ollaan kuitattu. Sitten kun saataisiin vielä yksi mimmi. Siis se, se, on kyllä ihan fakta, että me, ollaan jopa mietitty että meillä on ollut yhtään naista vieraana. Se, on, se on vähän niin kuin häpeä Meillä ei ole ollut yhtään, joo. Me ollaan vieraana täällä ja... Se on ihan hyvä, että se vielä korjaa sitten tuon naisolle. mä haluan, tää on se mä, <laughs> <tästä, laughs> mä tykkään tästä, että maailma mutta täällä on hienoa, että maailma muuttuu, koska että et ois miettinyt. Silloin kun mä aloittain täällä tekemään joskus hmm. aikoinaan, ensimmäisen kesänä mä edes miettinyt sitä juttua. Vasta toisena kesänä mä olin silleen, että hetkinen, pitäisikö mulla muuta olla täällä jotain naisiakin vieraan? Sitten mä tein ihan tietoisen päätöksen. Mä aina 50 prosenttia naisia, 50 prosenttia miehiä. Ja sitten jos joku mies vierasta peru, niin mä aina tein tietoisen päätöksen, että piti ensisijaisesti löytää niin kuin naisvieras siihen. Ja se syy, miksi se oli näin, oli se, että naisvieraita oli huomattavasti vaikeampi löytää, koska ei niistä kukaan puulu, tiedätkö. Ei tullut vaan silleen, että jos joku sanoi, että pitäisikö meillä olla joku lätkäpelaaja, niin ensimmäisenä olisi, olisi Teemu Selänne. Ei kukaan sanonut, että hei, mitäs olisi noin vaikkapa Rajahuhta tiedät, jaa, tai, jaa. Tai, tai räsäne. Ei kukaan sanonut niin niistä mitään. Ja silloin mä täysin, että ehkä on parempi, jos ajat niin oman ajattelun maailmansa muuttaa siihen niin pisteeseen, Et jos ei mene aina sitä niin kohti, mikä on, mitä kaikki muutkin menee, vaan pyrkii löytämään sen oman polun, niin sieltä saattaa löytyä muutama helvi. Löytykö? Ei. Ei, <coughs> <mut> saattaa. <coughs> en saa ikinä jutella Teus Selänteen kanssa, mutta saa jutella ihan helvetisti jonkin niinku keskiverto <coughs> muiden kanssa. No ketä jäi mieleen? Oliko joku niinku Aika monikin on jäänyt vielä niistä Alishow-ajoista, mutta, tota, mutta, mutta en mä oikeastaan pysty ketään. No oikein varmaan Toni Virtanen on yksi sellainen tyyppi, jonka kanssa niin me juteltiin vain 30 minuuttia siitä, miten mä ajetaan päämme kaljuksi. miten tosi... siitä riittää 30 minuuttia puhetta? Ai, ootko se ikinä ajanut sun pää kaljuks? Se on no, mut aika työmaa, höylällä joutuu vetämään. Niin. niin, ja sitten joku abc höyly me puhuttiin siitä, mitä ABC-tä löydy hyvin höyliä. Se oli hyvä. Mietti Toni Virtanen. No se, mm. se kyllä tietää kaljuksailemisesta varmaan niin koo, asia. No. Tota, äh, nyt kun sä puhuit tästä niin kuin nykymaailmasta mm. ja tästä, me, äh, niin kuin, mitä yhteiskunta on mennyt eteenpäin ja kehittynyt. Niin... Vittu, jos Afrikan tähteen, me vedän turpaa. <laughs> no, mä näin Voi, voin sanoa ihan, siis mulla on Afrikan tähti kotona ja pelaan sitä ylpeydellä. No siis ei niin, se on ihan ymmärrettävää kyllä. Mut, tota... niin tiedät varmasti Dave Chappelle. Joo. Ja oot kattonut, en tiedä ootko kattonut, mutta olettaisin, että oot kattonut Chappelle Show ja näitä mitä on tehty silloin, milloin nyt tehty 90-luvun, 2000-luvun alussa. Joo, silloin kun toi vielä... Pieniä taputeltiin siitijöitä. kakkaa. No niin. taputeltiin kakkaa tai oltiin Tehti. isi, isi <laughs> tota, palleissa <laughs> roikkumassa, mutta kumminkin. Niin tota, silloinhan se läppä oli aika paljon ronskimpaa ja sellaista, niinku, Oliko? No kyllä se oli. Kyllä se oli aika Ronski mm. ja sellaista tosi tosi ei-poliittisesti korrektia, vastakohta poliittisesti korrektille. Niin mä huomasin, että Dave Chappelle, se on tehnyt nyt uuden Netflix-spesiaalin ja mm. se on siihen heittänyt kans vähän ei-poliittisesti korrektia läppää, niin nyt siitä on suuttunut tosi moni tyyppi Joo. ja ne yrittää niin sanotusti cancellaa Dave Chappellea, niin onks sul itellä, niin kun, paineet siitä, että jos sä sanot jotain väärää, vai vedät sä vaan lonkaut ja sitten, että jos paska osuu tuulettimeen, se osuu tuulettimeen, katsotaan sitä sitten myöhemmin. Vai pidättelet sä ittees okay. tiety, tietyllä tavalla? Mä ensinnäkin pidättelin itseäni. Ja toinen juttu on siis se, että kun porukka puhuu siitä, että nykyään ei saa sanoa mitään, niin sehän ei pidä paikkaansa. Mm. Siis totta kai me saadaan sanoa ihan samalla tavalla kuin aikaisemminkin. Aleksi on hyvä esimerkki siitä, että Aleksi alkoi äh, julkaisi semmoisen videon, mikä oli hyvinkin ristiriitainen. Mm. Muistatko Aleksi sen? Varmasti muistat sen, Vai, että valkoisen miehen va ei tarvitse hävetä. Miettä miettä vaan, just näin. Vaan, äh, siis, sä oli hyvin ristiriitainen omassa ajassaan, eikö ollut? Onko sut kansaloitu? Oletko menettänyt mitään? Ei, mitä? ole, mutta ei. Yritettiin. Ky yritettiin. kyllä, niinko, kyllä yritettiin. Mutta vaikuttiko se siihen, mitä sä saat sanoa, mitä sä et saa sanoa? Ei. Ei, ei se kyllä vaikuttaa. Nyt semmoinen asia, mistä niinku, mis porukka mun mielestä menee aika sekaisin, on siis se, että kun tässä ajassa me ollaan se, uh, nykyään ei saa sanoa mitään, nykyään ei saa sanoa mitään, vaikka todellisuus on se, että nykyään yhä enemmän ihmisellä on oikeuksia. Mikä tarkoittaa sitä, että jos mä sanon jotain, niin siellä on joku ihminen, jolla on oikeuksia ja sillä on myöskin ääni torvi jota kautta se voi kailottaa, että sä et, sä et vaan voi sanoa noin. Mm. Ja nythän me nähdään nimenomaan tämä asia – eikä se, että me ei saada sanoa jotain. Koska nyt pitää muistaa semmoinen juttu, että sananvapaus ei tarkoita – siis sitä, mitä minä saan sanoa. Sananvapauden mittari ei ole se, mitä minä saan sanoa, vaan sananvapauden mittari – on se, että kenen sananvapautta mä oon valmis puolustamaan, jonka kanssa mä oon eniten eri mieltä. Niin silloin – jos me ollaan niinku tässä tilanteessa, niin silloin eihän meidän sananvapaudella tapahtunut mitään. Me saadaan vieläkin sanoa ihan mitä tahansa me halutaan lavalla. Ihan sama, nyt pitää muistaa semmoinen asia. Yhä enemmän ihmisillä on nykyään oikeuksia. Ja siinä maailmassa, jossa yhä useammalla ihmisellä on oikeuksia, niin siinä maailmassa paska osuu useammin tuulettimeen. Mm. kuin 90-luvulla, jolloin homofobia oli vaan sitä, että haa, mikä vitu homofobia. Tai transfobia tai rasismi. Miettikää, että Frendeissä ei ollut koko niiden, koko niiden tuotannossa ei ollut yhtäkään tummaa, josta ihmiset miettikin. Ei muuten edes tajunnut. Niin, Toi patta, ei ollut edes sitä. On. Ja kun pointtina ei ole siis se, että Frendit olisi ollut niin kun, äh, millään tavalla rasistinen juttu, mutta nyt jos sä katsot sitä, mieti jos nyt tekisit ohjelman, jossa ei ole. Meillä ei ollut 90-luvulla Konstaapelin Danielin kaltaista tyyppiä, koska meillä ei ollut Suomen ylipäätään tummaihosia, jotka osaa Suomeen. No mites toi Lord of the Rings? onko siinäkään yhtään niin kuin po -sä? On siellä, mutta siellä on vähän niin kuin erilaisia ihmisiä. Kyllähän niin kuin, niin kuin nyky, nykymaailma on sitä, että me eletään semmoista, semmoista aikaa, jossa yhä, yhä useammalla ihmisryhmällä on äänitorvi ja ne on valmiita puolustamaan oikeuksiaan. Ja sitten se vaikuttaa meidän kaltaisille ihmisille, joilla on jo niin sanotusti oikeuksia. Niin se vaikuttaa siltä, että me ol, meiltä on viemässä jotain pois. Toi on mielenkiintoinen mm. näkökanta ja tollanen äh, näkökulma. Ja mun mielestä toi on aika, mitä sanotaan, tietyllä tavalla äh, tiedostava näkökanta. Että tosi monihan lähtee lähestyä tätä tota asiaa silleen, että että mä en saa sanoa mitään, niin kuin sä just sanoit. Mm. Eikä silleen, että okei, okay, että ei niinku 90-luvulla, niin... Kuin 90 ei ollut somea, ei ollut mitään, missä pystyit puolustaa vaikka sun kantaa. Tai ihan sama, jos sä olit julkis, jos kirjoitettiin lehtijuttu, niin kuin, että tämä tyyppi on tehnyt näin, eikä siitä ollut mitään niin kuin käytännössä näyttöä, vaan sana sanaa vastaan. Niin ainut paikka, missä pystyit puolustaa itseäsi, oli joku lehti tai joku muu. Mutta nythän kaikilla on somet, kaikki pystyy olemaan oma elämänsä julkiksi, ihan mitä vaan, kaikilla on se oma kanava, mistä ne saa se äänen kuuluviin, niin sen takia ehkä tuntuu, että on paljon enemmän sellaista niin kuin draamaa, että ihmiset ottaa yhteen, varsinkin sosiaalisessa mediassa. Koska se on niin helppo, istua vaan sohval ja riidellä ihmisten kanssa siinä. Niin, sehän siinä on. meillä ei ole aikaisemmin ollut tällaista vastaavaa. Sen takia, mun Alexander Stubbs aikoilla, aikoinaan, kun vaan, siis mä en muuten sen kanssa mistään muusta, koska mä tiedän nyt joku, onko Ali sittenkin oikeastaan, kun se kuunteli Alexander Stubbi? No ei, kun se twiitti tuli vaan, vaan niin kuin mua vastaan, missä hän niin sanoi siitä, että, että joka ikisessä joka ikistä tällaista isoa muutosta kohtaan, että aikoinaan kun tuli tämä niin kuin niin sanottu ähm, teollinen vallankumous, niin se teollisen vallankumouksen myötä meillä oli ensimmäinen maailmansota. Mm. Ja sitten toisen ma niin kuin ja, se, ja nyt me ollaan niin kuin Jälleen kerran semmoisessa niin sanotusta niin kuin informaatiovallankumouksen keskuudessa. Ja siis sitähän se käytännössä on. Sitähän tämä sitähän on. Sen takia meillä on niin helvetisti ihmisiä, jotka ei usko rokotteisiin. Meillä on niin paljon ihmisiä, jotka ei usko, tiedätkö, äh, aikaisemmin. Siis niin paljon ihmisiä, jotka uskoo siihen, että maapallo on mm. Se ei johdu siitä, että meistä on tullut niin kuin tietoisempia. Se johtuu siitä, että sitä tietoa on vaan niin paljon siellä ulkona ja – se ongelma tässä on se, mikä Aleksandr Kusukki sanoo, siis se, että no mitä sitten, mikä on se, mikä ilmentää tämän asian niin vallankumousta? Onko se myöskin joku, kolmas maailmansota? vai opitaanko me vaan niin uudistamaan meidän kulttuuria ja oppimaan siis siihen. Ja mä osittain itse uskon siihen, että siihen kun ihmiset voi suoltaa omat mielipahansa, tietkö siihen sosiaaliseen mediaan, siellä totta kai voi olla yksittäisiä ilmentymiä, väkivalta, väkivalta -ilmentymiä, jos on joku tyyppi vaan katsoo, että vitsimahalu mä haluan nyt tappaa jotain ihmisiä, koska mä oon kuunnellut näitä, näitä, tiedätkö, jotain podcasteja. Niin se voi totta kai tapahtua, en mä sitä kiellä että sitä radikalisoitumista saattaa tapahtua. Mutta onko se sitten parempi kuin se, että me mennään koko maailma yhdessä sotaan? Vai mikä mm. se on se, mikä ilmentää sitten tämän vallankumouksen? Niin sitä, se on mielenkiintoista nähdä, koska mehän käytännössä elämme koko ajan sitä vallankumousta, sitä niin kuin tietovallankumousta. Ja jos te pohditte sitä, että, että, että niin kuin, mitä meillä tapahtuu nyt, miettikää, että esimerkiksi silloin, kun te olette syntynyt, ei kukaan meistä vanhemmista, te, teidän vanhemmat, kun ne teidät rokotukseen, kuinka moni niistä kysyi sieltä ensimmäisenä, mitä tämä rokote sisältää? No ei vittu kukaan. Ne oli vaan silleen, että no hei, anna tuolle rokote, koska mä haluan, että sinä tulee polio. Mä haluan, että niin kuin... mutta nyt se samainen niin kuin vanhempi, ja mä syytän meitä vanhempia, niin meistä on tullut silleen, että koska mä kävin Pornhubin ja sitten mikä leipä olet välissä Facebook-jutun välissä lukee yhden artikkelin rokotteen haittavaikutuksista, niin minä olen nyt rokoteasiantuntija. Ei, sun, mikään ei, mikään sun selain historias ei todista, että sinä olet rokoteasiantuntija. Se vaan todistaa sen, että sä tykkäät katsoa sitä, kun milfit panee. <laughs> ja sitten sä tykkäät tehdä Facebook yes, näitä kokeita. Lopeta. Joo, siis, siis, toi niinku, mä muistan silloin, kun oltiin junnuja, niin ää, porukat sanoo, että, niin kun, että että älä luota mihinkään internetissä ja on niinku, tosi varpailas, seikkailut niinku, niinku tuolla internetin maailmassa. Mutta sitten nykypäivänä ne on sillä että hei mä luin freedomeagle.eusta, että Hillary Clinton on vittu robotti. Niin, <laughs> niin että <sillai>, mitä? <laughs> mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? On, se on. Älä mene nettiin, siellä on pahoja ihmisiä. Nyt tulee on vaan mun mutsi Facebook-päivitys niin. farmille. Farmville. Niin. the fuck mitä? Niin, Pelasit peliä. Se on, silleen, joo, se on vähän se on haastavaa, että se nykyään niin aikoinaan meillä opetti, että älä hyppää kenenkään, niin kuin, hyppää kenenkään pakuun. Mm. Niin nykyään pitää olla silleen, että älä mene mihinkään. Nykyään sä tilaa niitä pakuissa ovelle, kun sä haluat kyydin. se on, mutta... okei, okay. yes, just näin. Mutta tää on tätä kehitystä ja tällaista, niin että kaikki, mitä just meidänkin vanhemmat on sanonut ja se, mihin ne on kasvanut, niin kaikkihan opittuu tietoa. Joo. Ja kaikki just tämä mitä mekin puhutaan, että otetaan nyt esimerkiksi toi rokotteet, niin sehän on vaan niinku opittuu. että joku on lukenut netistä jotain, Joo. se on oppinut heittomerkeillä, että tämä on joko oikein tai tämä on väärin mun Joo. mielestä tai hänen mielestä. Ja sit se menee ja se levittää sitä sen niinku läheisille sitä tietoa, että tämä on tälle, tälleen, tälleen, tälleen. ja – sitten nämä ihmiset on oppinut sen tiedon Joo. ja sitten se on vaan sellainen lumipalloefekti, mikä pyörii ja pyörii ja pyörii eteenpäin. Joo. Ja niin ihminen tiedä mit, mistä on muusta kuin siitä, että mitä sillä opetetaan. Tämä on niin, kuin niin sanottua niin kuin vahvistusharhaa, sitä kutsutaan niin kuin confirmation bias on yksi semmoinen termi, mitä, mitä käytetään jonkin verran. On nimenomaan siis sitä, että sit sä vaan alat etsimään niitä asioita, mitkä vahvistaa sitä sun mielipidettä mm -hmm. siitä kyseisestä, kyseisestä faktasta. Ja tämä on, se mitä mä huomaan on siis se, että kun ihmiset puhuu esimerkiksi siitä, että saako nykyään enää sanoa mitään, eikö saa sanoa mitään, niin siitähän tulee, niin mä, että jos sä juttelet jonkun vaikka Aleksi Valavuoren kanssa, sitten, että saako nykyään saa sanoa mitään. Se on se, no ei tietenkään saa sanoa. No mitä sulla on tapahtunut niistä asioista, mitä sä oot saanut? No, mut Twitch-kanava on kasvanut vaan isommaksi. <laughs> Eli onko sut canceloitu? On! O on, Todella Miten laike. sut on jos sulla on niinku enemmän seuraajia kuin ikinä? No, ne sanoo, että Aleksi on huono ihminen. No, se ei ole sitä Se on niinku nimenomaan niinku vastaan sitä. Ja sitten toinen juttu on se, että jos ootte huomannut, niinku, mitä Dave Chappelle teki, mikä osittain myöskin oli Mun mielestä se minä niinku, näetään, sanotaan ihan suoraan näin. Oli siis se, että tuossa muutama päivä sitten se julkaisi YouTubeen tällaisen pätkän. Mä en tiedä missä ne oli keikalla, missä tota, se puhui sit siitä, että mitä hän on yritetty tehdä. Ja sit se puhuu tällaista dokumentista, mikä hän on tehnyt, mikä on nyt tehty niin, että sitä ei saa enää esittää missään. Mutta jostain maagisesta syystä seuraavissa paikoissa se on nähtävillä. Se oli silleen niin kuin, se oli, sit se vaan niin kuin ilmoitti, että tämä dokumentti tulee nyt ulos ja se on näissä paikoissa, että niin kuin, miettikää mitä se dokumentille kävi. Kaikki haluaa nähdä sen. No ikinen, niin. Koska nyt me mm. myydään sellaista, nyt, se, sehän on tullut tästä cancel-kulttuurista, tullut silleen, että jos sut cancelöidään, Sun pit Mä haluan sellaista känselöintiä, niin kuin Aleksi Se on <laughs> se, se, on on se all eyes you. you. Et se on just toi <laughs> efekti. All, all eyes on you. Kaikki katsoo sun seuraavan liikkeen, joten tee se hyvin. Joo just se niin. on sellainen. Ja ihmiset joutuu känseloinnin kohteeksi myös tarkoituksella. Joo. Just ton takia, koska se on helppo kääntää se negatiivinen huomio positiiviseksi. Joo. Ja tästä on kaksi esimerkkiä. Toinen, pyydät anteeksi. Joo. Nielet sun ylpeyden, sanot anteeksi. Mä oon tosi pahoillani. Toinen. Joo pyydä anteeksi ja rah la lahjoita rahaa hyvän tekeväisyyteen. Yhtäkkiä sä, sä, et olekaan enää känseloitu. vähän toi on hyvä tyyppi, toi on, nyt toi oppi sen virheistä. Niin. Loppupeleissä niinku, ei sitä kiinnosta vittuukaan sitä tyyppiä. Si Joo. Siis tääl täältä, sen kuulitte. Mikä keissi podcastis? Känselointi onkin oikeasti hyvä juttu. Se on, se on, hyvä juttu, koska mä, ainoa ihminen, jonka mä tiedän, kun on, siis Axel Smith. Sehän canceloitiin niinku paham. Mutta se, se, niinku... se ennen cancel niin, se, se, siinä on, niin. se siinä onkin. Se ei niinku tajunnut sitä, että se voi käyttää sitä, mutta siis se, sehän ei saa tulla takaisin Suomeenkaan oikeasti. <laughs> käytännössä <laughs> joo, käytännössä. ollut just Jessen kanssa, kun puhuttiin, niin kun mä heitin jonkun kommentin, että ei ole olemassa pahaa kloottia. Mutta sitten Jesse sanoi, että se toi Axel Smith? Sai ei on kyllä fucking gone. Se on, se on. Ja, ja se, se, ei, se, ei edes, se ei edes, voi tulla, niinku, se ei. ei. voi tehdä comeback. Ja ellei, ellei tapahdu sama kuin Ysärille, tiedätkö, että meillä tulee se, että mikä niinku että et tulee vaan yhtäkkiä suuri trendi, missä aletaan katsoa niinku <lopit> tyyppejä, jotka on aikoinaan mokannut. <lopit> <tiietsä> ja sitten ne tulee väkkiä, tiedätkö. Et what up, ovi vaan sisään. Siis <lopit> <tiietsä> niin. What up, mikä meininki? <lopit> ja <tiietsä> Petri Nygon soi taustalla ja x tulee lavalla silleen, että I'm back, bitches. <lopit> Sehän teki YouTubeen semmoisen videon, missä se oli silleen, että hei, sorry, että mä oon tehnyt tällaisen, mua syytetään. Ja sit se, se teki YouTubeen sen, mm -hmm. muistan, kun mä näin aamulla sen. Ja se syy, miksi mä muistan tämän, on se, että se oli vielä, mua otti vähän päähän se, koska se oli semmoinen tilanne, missä minä, sitten Axel ja Arman, Alisa, että niin meillä oli, me oltiin siis keskusteltu semmoisesta yhteisestä TV-ohjelmasta, johon me yritettiin suostella vielä Arman mukaan. Mm. Ja se oli niinku kolme kunkkua. Ja sitten mä muistan, mä olin, ihan, mä olin ihan siitä, että se oli silleen. että kun mä olin, vielä, mä olin että jos mä pääsen tohon, niin se oli oikeasti hyvä juttu, että mä haluan tehdä noiden tyyppien kanssa hommaa. Ja sitten, tuota, sitten mä saan aamulla viestiä Armalilta, että ei tehdä. Sitten mä olisin, että vitsi, miksi ei me tehdä oikeasti? Että lähde messiin. Se olisi, että ei, me ei tehdä. Että hän ei halua niin koskea tähän keissiin. Ja sitten mä avaan YouTubeen, siellä Axel Smith, niin kuin tämä juttu. Mä olisin, että okei. Okay. Sitten mä laitoin Armalille... Eihän kukaan tiedä, että me oltiin suunnittelemassa tällaista. Se olisi että en tiedä, mutta älä kerro kellekään. Mutta toi, toi on tosi paha keissi. Niin kuin toi se koko on homma, tosi Tämä, toi joo. oli tosi paha ja sehän keissi. Ja sä sai syytteet siitä. Ja, ja tota, ja, mutta pitää muistaa sitten se, että et, niin kun meidän yhteiskuntahan kohtelee vähän eri tavalla näitä ihmisiä. Että hmm. se, mitä Axel on tehnyt, niin hän on kärsinyt ja kärsii edelleenkin sitä. Mutta sitten joku Niko Rantaho, tiedätkö, se, se paistattelee tuolla ja se, elää tällaista jotain ihme superstara elämää. Mutta joka ihme, alfa rooli vaikka ihan rikollinen jätkä. Mutta tähän mä olin tulos, että ennen Suomessa kohdeltiin rikollisia rikollisin. 2000-luvun alussa, 2010. Kaikki, jotka oli rikollisia, oli rikollisia. Mutta nykyään, onko toi kulttuuri tietyllä tavalla muuttunut? Esimerkiksi Ruotsissa, esim. musiikkikulttuuri, kulttuuri niin en mä tiedä, onko se muuttunut, mutta siellä – ihan noidaan tietyllä tavalla sellaista rikollista elämäntyyliä, koska se on nopea rahaa. Junnut näkee, sulla on kallit kellot, Mille nopeat se autot. On, eihän se ole mitenkään uutta, jos mietit sitä, niin kuin, mihin se perustuu aikaisemmin. Jos, me, po, niin kuin, jos pohdit sitä, niin kuin, no, millä tavalla Elvis pukeutui. Miten Elvis pukeutui? Ei Elvis pukeutunut sillä tavalla, että se... Niin kuin Elvis pukeutui, koska se on kattoa, miten mafiapomot pukeutuu. Mm, mm. Frank Sinatra... Muistatteko se, Frank teki, Sinatra? Frank Sinatra oli mafian kanssa, hommi. kanssa hommia mm. koko ajan. Nyt se, että yritetään tietysti jollain tavalla niin kuin, sysää tätä ongelmaa nyt nykyjunnujen päälle. Get the fuck ääriä. Ei se ole mihinkään millään tavalla. Sama nähti 90-luvulla. 90-luvulla, kun rappi tuli Suomeen. Miten elastinen ja nämä pukeutuu 90-luvun loppupuolelle? Ei ne pukeutunut silleen niin kuin, pukuun ja oli silleen, että hei, minun nimeni on elastinen. Ei, ne pisti ne samat kledjut, mitkä ne katsoi sieltä, mitkä niin jenkeissä lähti. Niin ja mistä ne otti ne mallissa? Ne otti sitä, sit katukuvasta sen mallin. Mm on aina, se on, se on, aina niin kuin tällainen peili siitä nykyisestä yhteiskunnasta ja erityisesti nuorten mielenmaisemasta. Ja nyt jos esimerkiksi miettii sitä, että millä tavalla nuorten, nuorten niin kuin nämä siis – Mieli, ei mielionga, miksi se kutsutaan? Mielenterveysongelmat. mielenterveysongelmat. Mm. Nuorten mielenterveysongelmat on nousussa. Ja ne on ollut vaikka kuinka pitkään nousussa. Sitten jos sä kuuntelet sitä musiikkia, mitä te kuuntelette, niin esimerkiksi verrattuna siitä, mihin mä oon kuunnellut, mm. niin siinä on ihan selkeä ero, että tota, et esimerkiksi niin räppärit räppää ahdistuksesta ja siitä, että miten ne ei löydä paikkaansa maailmasta. Ja sitten mun, mun aikoinaan räppäri räppää siitä, kuinka naampuu toisiaan naamaa. Ja nyt se samat räppärit, jos kuuntelet jotain suomidrilliä nyt, kun mä kuuntelen jotain suomidrilliä nyt, mä ajattelen, että mistä te oikein puhutte? Tiedätkö, kun mä kuuntelen jotain, jotain mensaa, joka vetää silleen, että mä tulin läpi niinku, länäri, niin että koko länäri kuuli mun bemaa. Mä olisin, että Mik, mi, mistä te puhutte? Sitten mä huomaan sen, että Aa, se maailma on muuttunut siellä maailmassa myöskin, se junnojen maailmassa. Se on hyvin erilainen. Mutta nämä ei ole mitään uusia asioita. Ei me voida vaan pestä kätemme, että okei, okay, nyt meillä on tämä, koska tämä musiikki. Ei vaan se musiikki on tullut, koska meillä on tämä isompi ongelma. Joo, siis mä olin... Einar ei ollut mikään tavallinen räppäri, joka ammuttiin kadulle. Ei, Einar oli sen. nuorisorikollinen, jolla oli pitkä nuorisorikollishistoria niin taustalla. Ja sama juttu, niin kuin eihän Suomessakaan olla vasta viime aikoina alettu ihannoimaan mitään rikollisia. Ei, nykyään niistä vaan tulee supertähtiä. Niin kuin, jos mietitte jotain tyyliin niin 90-luvulla, silloinkin oli omia tällaisia uh -huh. niin ihannoituja rikollisia. Ihan samalla tavalla. Seitsemän päivää lehdet, hymylehdet, kaikki tämän tyyppiset kirjoitti niistä ihan samat. 2000-luvulla tismalle on niin, alipit, just näin. Ihan samalla tavalla ne on kirjoittanut. Mutta kun nämä ei ole mitenkään uusia, mutta me mennään aina siihen samaan loukkuun. Kun joku Blockfestin tyyppi laittaa, että no itse asiassa nämä, niin kun, kun tämä keskustelu mulle, pari mun kaveri lähti nimenomaan siitä laukalle, koska Blockfestin perustajajäsenistä yksi niistä laittoi vaan, että, että jengiytyminen näkyy myös suomalaisessa musiikkiskenessä ja he pelkäävät, niin kun, että tuleeko se näkyy keikoilla. Ja mä oon silleen, että motherfucker, sä oot hip hop musiikista. Se hip hop musiikki on lähtenyt niistä lähtökohdista jota sä nyt kuvailet. Ja siis toi ei oo, niin kuin sä sanoit tossa, että mä oon täysin samaa mieltä siitä, että, et musiikki ja se kulttuuri ei ole ongelma, vaan niin. nimenomaan se on väylä, ainut väylä, millä yhteiskunnallisia ongelmia saadaan niin ihmisten korviin. Niin että mi miten nämä Nuoret, kenellä on ongelmia, Joo. saa ihmiset kuuntelemaan niitä. Ei ketään kiinnosta paskaakaan, jos tuolla joku kontulaostari eli joku nuori 18-vuotias jäbä sanoo, että mulla on paha olla. Niin. Kaikki vaan kävelee ohi. Niin. Mutta jos sä teet räppiä ja sulla on kalliit korut, sulla on hieno auto mm. ja sä sanot, että mulla on paha olla, niin ihmiset kattoo sua. Niin. Sitä, sitä mä mietin tossa, että että onko todella ö, nuorten mielenterveysongelmat lisääntynyt vai uskalletaanko niistä nykyään vaan puhua? Mm. Sekin on... voi olla. Se voi olla, että niistä uskalletaan puhua, mutta sitten taas toisaalta, niin mulla on kyllä semmoinen fiilis, että et aikaisemmin niin aikaisemmin ei välttämättä ollut samanlaista. Meidän yhteiskunta on mennyt niin paljon eteenpäin. Meillä on niin paljon enemmän vapaa-aikaa, milloin me päästään pohtimaan sitä, että mikä meissä on vikana. Mm -hmm. Aikaisemmin ei ollut, tietkö tällaista? Et nyky, niin kun sä et voinut vaan niin istua. Ja mä en nyt tarkoita sitä, että jokaisen pitää mennä töihin. Työpaikka on se vastaus. Ei, se ei ole se, mitä mä tarkoitan. Mä tarkoitan siis sitä, että, että tyyli, jos te juttelette esimerkiksi teidän äh, isovanhempien kanssa, niin teidän isovanhemmat, niin kun he, he on käynyt läpi vastaavanlaisia tunteita, mutta heillä ei ollut aikaa jäädä niin kun olla niin, koska niiden yhteiskunta on ollut täysin erilainen tiedätkö, niiden yhteiskunta ei ole antanut niiden syrjäytyä ja pohtia niitä. Ne yhteiskunta on yhteiskunta ollut sille, että me tarvitaan nyt tehtaaseen työntekijöitä, mene sinne ja pidä suus kiinni. Ja sitten siellä on joku pomo, joka on huutanut sen päälle, eikä ole niinku ollenkaan ottanut huomioon sen tunteita. Ja se on vaan niinku paisuttanut sit taas sisällä. Ja se, se näkyy taas monena eri tavalla, se niinku hänen ongelman niinku näkyy taas eri tavalla myöhemmin elämässä. Kun taas ehkä nykyään meillä nuorisolla, Ö, niillä on paljon enemmän paineita, mitä mä tuun tekemään, tuleeko mulle ole duunia, mun opiskella, mun, ei, siis se on niin, just näin, kuinka Kui monta Instagramissa, että okei, että Molly tulee vastaan, e, et, mitä mulla on päällä, paljon mulla on päällä, ei mitä, mene, niin kun, teetkö, tällaisia asioita, ei, ei meidän isovanhemmilla ollut näitä, meidän isovanhemmilla oli siis se, että mä sain leivän, nyt mun pitää mennä töihin ja se on siinä. Ne ei jäänyt pohtimaan, niillä ei ollut aikaa pohtia mitään tämän tyyppisiä asioita. Niillä ei ollut aikaa, että se aamusta iltaan katsoa jostain YouTubesta, niin kuin saada itselleen huonompaa ja huonompaa ja huonompaa itsetuntoa. Niin kuin ymmärtämättä sitä, että ne ihmiset, jotka on siellä, niin kuin ne näyttää hyvältä, koska niille maksetaan siitä, että ne näyttää hyvältä ne on siellä, koska niiden tehtävä on näyttää hyvältä. Niillä on rahaa, koska niillä tehtävä on näyttää, miltä näyttää rikas maailma. Ei niiden tehtävä. Miettikää nyt, että jos, jos, tota, niin no mä, mä itekin huomaan siis se, että mä laitan aina yleensä IG tai tämän, sen, tyyppisiä kuvia, missä, missä, mulla on parta aina mintissä ja tälleen. mä olisin, että no ei, mun, ei, mun, parta aina ton näköinen, tekö? Mm. Mut Mutta mä huomaan se, että mä en, esimerkiksi, mä en ole pitkä aikaa suostunut ottaa paitaa pois julkisesti. No nyt, on mahdollisuus. Nyt, niin. on mahdollisuus. nyt on mahdollisuus. Sieltä se sitten tulee, jos, jos nyt heitä paidan Tämä tulee itsellä vähän niin alkaa nolottaa, kun miettii, että kuinka niinku kuin raffi meininki jollain vaikka niin iso isovanhemmilla on ollut. Niin. niin kuin, että meillähän on... Niin siis, on ihan niinku pumpulis niinku pyöriskely niinku verrattuna siihen, mitä niinku meininki oli joskus 50 vuotta sitten. Niin, se on ja, ihan ja totta. silti, oi, kaikki on niin saatana huonosti. Joo, mut sitten pitää muistaa sellainen asia, että ne, niin kun heillekin on sanottu se, että miten, miten, miten helppoa teillä on. Mm. Ja sitten jos sä katot jotain, niin, että se mummoa ja ukkoa, niin niin, niin, nykyisessä yhteiskunnassa. Niillä on helvetin rankkaa. Eihän ne pärjää nykyisessä yhteiskunnassa. Niin, Kato jotain mummoa, joka yrittää saada jostain, Silloin yrittää, sillä sä yrität maksa, niin ku, saada ymmärtämään, miten sä saat maksettua mobile pay, mm. jonkun jutun. Eihän mm -hmm. se ymmärrä sitä, kun se ei, niin ku, ei ymmärrä sitä, että, et se ei voi ottaa lankapuhelinta mukaan kauppaan, että se voi maksaa mobile -peillä. Se ei niin ku, ymmärrä sitä. Että ei se, niin se, ajatus siitä, että, että jollain sukupolvella on ollut rankempaa ja nyt meidän pitäisi olla kiitollisia siitä, niin mun mielestä sekään ei ole ihan täysin vedenpitävä teoria, koska se, suku, se, se maailma, missä he eli, oli ihan täysin erilainen. Tiedätkö? Meidän maailma on ihan täysin erilainen. Kaluku, hyvä esimerkki tästä on, pyydettiin mukaan tällaisen yhteen, yhteen tuota, tekemään tällaisen tota, uh, videon, missä mä innostan nimenomaan suomalaisia yrityksiä ajattelemaan vähän isommin sitä, että mistä kaikkialta maailmaa – ne vois saada työntekijöitä. No, kuinka monen isovanhempi on ollut se vastaavalla tilanteessa, – missä ne kilpailee globaalisti omasta työpaikastaan? Aika harva. Aika harva. Joten kun, ne, kun joku van isovanhempi sanoo, että hei, teillä on nykyään helppoa. Meillä on helppoa tietyissä asioissa, mutta rankempaa taas niin monessa muussa paikassa. Että – niin kuin just tämä, mitä sinä nämä mielenterveysongelmat, raha- taloudelliset ongelmat ja tällaiset. Suurin osa isovanhemmista on lähtenyt samoista Suomessa sekä Iranissa, missä, mistä olen niin pienellä niin muuttanut Suomeen. Ne on lähtenyt samoista lähtökohdista, tiedätkö? Ei ole ollut sillä tavalla. Ei, niin kuin, siellä on ehkä muutama erittäin to hyvin toimeen tuleva tai varakas ihminen Suomessa. Ja loput on ollut käytännössä suhteellisen, niin kuin, ei nyt köyhiä, mutta ne on ollut kaikki saman lähtötasolla. Mutta nykyään, pelkästään Helsingissä, kun sä kävelet. Siellä on ihan jäätävät tulonarvet ihmisillä. Ei me, ole, ei me olla enää yhtä niin tasa-arvoinen yhteiskunta kuin mitä aikoinaan on ollut. Aikoinaan kaikki opettajat oli vähän samalla, niin samalla viivalla, kun jokaisessa koulussa oli vähän niin kuin samantyyppinen se opetus. Pystyttiin niin kuin luottamaan siihen 50, 60, 70-luvulla. Pystyttiin ehkä luottamaan siihen, en ole 70 ja 80-luvulla ehkä. Pystyttiin luottamaan siihen, että kun sinä valmistut tietystä koulusta, niin sinulla on tiety, tietyllä tavalla, mutta nykään ei voida olla varmoja siitä. Nykyään ihmiset haluavat varmistaa sen, että niiden lapsi käy tiettyä koulua. Että niiden lapsi käy tiettyä paikkaa. Ja tiedätkö kuinka monella niin kuin meidän vanhemmilla on ollut sillä tavalla, että silloin kun ne on ollut 18, niin niitä vanhemmat on ollut sillä, että hei tässä on sinulle tämä rahasto. Nykyään monella lapsella saattaa olla, että silloin kun ne täyttää 18, hei tässä on sulle rahasto, tässä on sulle sijoituskäyppä. Mä oon hyvä esimerkki siitä. Mulla ei ollut mitään silloin, kun mä täytin 18. Mä olin viisi vuotta tehnyt duuni, Mä olin tietysti maksanut yli meidän mun, mun vuokraankin aina välillä, kun niillä oli varaa maksaa sitä. Tietysti, me tehtiin kaikki töitä. Kaikki neljä tehtiin töitä. Mm. Ja kun mä katson nykyään mun lapsia, mä oon että ne ei niinku, niinku mun tytär, se haluu hevosen. Totta kai. Mä oon että sä haluat hevosen. Se on sille, että isi, mä hevosen. Mä haluaisin siis että... Se olisi, et mä haluaisin arabialaisen hevosen. Mä saan, että sulla on jo iranlainen himassa, että sä et saa mitään arabialaisen, sä et saa mitään. Se olis, mut kun isi, minä haluan, kaikilla muillakin on hevonen. Mä olisin, niin, mutta kun, tiedätkö, tulee vaan semmoinen fiilis, että mä oon, et nyt lähdetään pois täältä. Mm. Et mä halua. Eikö se toisaalta ole se tavoite, että aina niin kuin, seuraavalla sukupolvella olisi helpompaa. Ei, Just se, näin. Me niinku pyritä. sehän pyritään. Sehän olisi niinku täydellistä. Mieti, mieti, jos meidän ajatus niinku ajatusmaailma perustuisi siihen, että joka ikinen sukupolvi vain ja ainoastaan niinku parantaisi sitä maailmaa siihen pisteeseen, että sillä seuraavalla sukupolvella olisi helpompaa. Sitähän me tehdään nyt tällä hetkellä, mutta se mitä se näkyy on se, että mä en saa sanoa enää mitään. Mut kansiloidaan. Mut kansilöidään. No mut kun toi on väärin, että sä saa sanoa tolle. No mut kun mä sanoin sen ja nyt ihmiset ei halua enää olla mukaan tekemisissä. Paitsi kärkkäinen. <tos> <tos> ja Oha. Sanna Ukkola. Ja mikä, mikä, miten se, siis mikä kärkkäisen niinku, niinku homma on? Niinku, et miten se Miten se boomaa? Niin kuin, miten se, niin kuin... se on ihan helvetin iso tavaratalo. Se onhan se, ootis käynyt ikinä kärkeä? En oo. No, mä oon siis, kään. Se on ihan jäätävä. Tiedätkö, siis kun sä menet sinne sisälle, sä oot silleen, että oh, amen. Mä tiedän, että toi tyyppi uskoo kuunatseihin, mutta Mut pakko Onhan ostaa, tää kun tää meitä... on ostaa, nyt siisti täällä on vitun hyviä tarjouksia, mulla on pakko ostaa Mun on pakko jotain. ostaa, tietysti, kun tää soda nää on vähän kalliita, mut itse kun täällä on halpoja. Tää on Stockmannil satasea täällä 60. Niin. Jaa, tulee vähän semmonen fiilis, että jää, mä tiedän, nää rahat menee johonkin magneettimediaan, mut come on, man. No, mun rahoilla ehkä ne saa tehty neljä lehteä. Neljä, neljä tyyppiä. Hyvältä säkällä kukaan niistä ei, ei lue sitä. Mutta tota, Uh, Mutta on siinä varmaan jotain. Siis, kun musta tuntuu, että, että erityisesti nykyään ihmiset haluaa, haluaa uh, erottautua sillä, että ne niin, – en tiedä, mulla on vähän semmoinen fiilis, vaan, että pyritään vaan erottautumaan että kyllä minä menen, että minulle se on ihan sama, mistä se raha tulee. Jotkut on tosi arvopohjaisia, niillä arvot on tosi tärkeitä. Että mä haluan, niin elokapina on hyvä esimerkki että näistä tyypeistä. Elokapina-keskustelu ylipäätään on hyvä esimerkki, että, että joko sä oot elokapinalainen – tai sitten sä et ole elokapinalainen. Mm -hmm. et ne ihmiset, jotka on elokapinassa, ne on silleen, että et, et, me halutaan niinku jollain, mä en, mä, en tiedä mikä niillä on, en mä, en jaksanut oikeasti katsoa. Ainoa vaan siistiä, että ne menee istuun sinne kadulle ja Muista vaan niinku makeata, että porukka flippaa siitä, että jotkut ihmiset istuu kadulla. Mitäs, ambulanssit ei pääse, ei pääse, ei pääse ohi? Ai ambulanssi, niinku, eihän ne muutenkaan. Mis, mi, mi, ei ambulanssi, mitä jos siellä olisi tapahtunut jotain, ja niin ambulanssi, siis onks tää nyt se ongelma? Nää ihmiset istuu kadulla, anna te istuu. Niinku, sitä, sitä mä oon miettinyt, että, että onko tällä sitä siis onhan tuossa nyt niinku keskustelua herätetty, mutta niin. onko mitään niinku konkreettista saavutettu tällä niinku niin. no, mikä on se konkreettinen asia, minkä sä haluat, että me saavutetaan täällä ilmastokeskustelua asialla? Ihan oikeasti. Pitää muistaa, että siis me, meidät vastassa kuitenkin on. Ylipäätään niin ilmastokeskustelu vasta. Mä olen siis itse hyvin sitä mieltä, että meidän pitää tehdä paljon asioita ilmastolle. Mä en vaan tiedä, mitä meidän pitäisi tehdä. Tehän, mä en oikeasti tiedä, mitä meidän pitäisi tehdä. Mä juttelin aikoinaan siis Jufa Peltomaan kanssa. Jufa peltomaan taas niitä ihmisiä, jotka uskoo, että, että teknologia kehittyy niin valtavasti, että silloin ihan viime hetkellä ennen kuin tapahtuu se niin kuin mullistava muutos, että sen jälkeen ei enää pystytäkään tekemään yhteiskunnalla mitään ja, ja sitten maailma kaatuu, ilmasto menee niin huonoon kuntoon, että ihmisiä ei voi elää, Ne niin teknologia on kehittynyt silloin jo niin paljon, että se voidaan kääntää ylös alasi. Että hän uskoo siis siihen. Se luo niin kuin totta kai toivoa, mutta sitten taas toisaalta – on olemassa niinku vastateorioita sille, että et noin ei voi ajatella, vaan meidän pitäisi nyt tehdä niitä asioita. Mm. Koska maailman ekosysteemi on niin, että me ei pystytä niinku tekemään niitä muutoksia siinä viime metreillä, vaan meidän tehtävä nyt niitä. Mutta sitten taas toisaalta, mä tiedän se, että silloin kun mä on ihan pieni, ainoa on sanottu, että öljy loppuu kohta. Öljy loppuu kohta. Se, on, se on kyllä, se on on kyllä ikuisuus. ikuisuus niin, kyllä. sitä on vieläkin. Ja sitten tota, nyt puhutaan siis siitä, että sähköauto on kaikkea, mutta kun Mä, yrit... mä, pyrin aina menemään tietkö, siis siihen suuntaan, että kun sanotaan, että okei, okay, tämä nyt on se hyvä juttu, että mennään sillä. Niin mä yritän sanoa, että okei, okay, onko toi? Sitten mä katson, mikä voisi olla vähän parempi ja sitten mä menen sen mukana. Elokapina on hyvä, mä diggaan niistä tyypeistä. Mä en kyllä menisi istumaisena, koska mä en halua mitään kaasua mun naamaa. Tota... Sitten se niin mä Sebastian että... aamulla herättää, mutta vittu se on maailman se... huono asia. Että se on siis aamulla siis ma... mä... siellä Sebastian Tynkkysen äänen. Mua naurattiin niin paljon. Mua naurattiin niin paljon se, kun se meni sen helvetin koko sen tota, niin, kajarin kanssa. Herätys! Herätys! Mä katsoin sitä striimiä oikeasti nauroin vedet silmissä. Ihan Meitinkin niin kuin loistava kontentti. Mä paras trolli. Mä, etkin, mä, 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 haluaisin trollaa niin kuin Sebastian Tynkkynen trollaa. No. Mut sit taas toisaalta pitää myöntää. Mä en kyllä halua herätä Sebastian Tynkkysen äänen aamulla. Ei, sillä niin kuin, välttämättä se on sillä niin herätys, että siis, oh, Sebastian Tykkönen, mitä sä täällä teet? Tuli herättää, teille. sut. Ei. Sitä mä niin mietin, että, että onko se niin ilmaston kannalta, onko se oikeasti ongelma se ö, äh, Matti niin Ford Focusensa kanssa vai onko se niin tehtaat? Ja sit, sit jos se on niin kuin, todetaan, että se on, tehtaat on se ongelma, joka niin tämä maailman saastuttaa, niin sit no, no pistetään niille tiukemmat tota, niin rajoitukset. Mm -hmm. Mut Mutta sitten kun ne rajoitukset menee liian tiukoiksi, niin jengi on silloin, että fuck it, me viedään tää firma Kiinaan, mm. missä ei ole näitä rajoituksia. Ja silloin ne saastuttaa vaan entistä enemmän. Niin miten tämä voi ratkaista? No se, tässä on just se ongelma, missä, mit, mitä jos sanotaan, että jos joku olisi ratkaisussa, niin mehän ei oltaisi tässä. Yhtenä isona ongelmana on se, että me ollaan totuttu ehkä liian hyvä tekemään, Me ollaan totuttu siihen, että kaikkea voi ostaa uutta ja, ja siis sille, eihän näitä meidän iPhone, ei näitä, ei näitä oikeasti pitäisi maksaa näin vähän. Ihan oikeasti. Siis eihän nämä oikeasti maksaisi näin vähän, jos, jos ei, että siellä olisi niin kuin siinä ihan alkupäässä – olisi ollut se pieni Afrikanen poika, joka tietsä, menee asella uhata sinne kaivokseen hakee näitä mineraaleita tätä mm -hmm. varten. Ja sitten tietsä, siellä ei ole sitä kiinalaista pikkulasta, joka oikeasti tekee niitä. Ja mä tiedän, että meillä on niin yritetty, että kyllä me ollaan vastuullisia. No, mutta jos me ollaan vastuullisia, niin miten helkkarissa meillä on oikeasti nämä tässä puolessa? Mm -hmm. Että siihen asti, kunnes meillä on nämä, niin mun mielestä me voidaan ihan sillä tavalla niin olla hetki aikaa vaan siis, että okei, tota, mä oon osa tätä ongelmaa. Mun mielestä yksi, yksi, yksi tärkeä, öö, yksi tärkeä niin kun asia, mikä voisi viedä meitä eteenpäin, on siis se, että jos me globaalisti kaikki ihmiset yhdessä tuotaisiin siihen, niin kuin, siihen päätelmään, että me ei voida tehdä näillä asioilla mitään, ellei me yhdessä tulla päätökseen siitä, että näille pitää tehdä jotain. Sehän siinä on. Mutta me ei saada 7 miljardia ihmistä tekemään näin. Mm. Jos nyt niin ihmisellä annettaisiin valinta, että maksaako tämä iPhone äh, tonnin? Niin. Ja se on tehty vähän kyseenalaisesti, Joo. vai maksaako se kaksi tonnia, mutta se on tehty eettisesti. Niin kyllä mä sanoin, että jengi ostaa sen tonni. Tietenkin. Kyllä jengi, ne ostaa, jengi sen, sen. Paitsi sen kalliosta löytyy aina se yksi tyyppi, joka on se, että mä se eettisen kuitenkin. Mutta mut globaalisti ajateltuna kyllä se tonnin vaihtoehto aina tulee voittamaan. Niin tulee. Ja sitten toinen juttu on se, että ketä me ollaan kieltämään, tietysti joltain niinku nuorelta kiinalaiselta sama, mikä meillä on. Mm. Ketä me ollaan niin kieltämään joltain afrikkalaisilta pojalta sama, mikä meillä on. Ei me, ei, niin kuin, sehän on sitten taas se toinen kysymys. Että, et siis pitää muistaa siis se, että me, hänen, niin kuin, et me ollaan luotu tällainen myöskin tämmönen, niin sanottu länsimaalainen kulutuskulttuuri, ja kulutusyhteiskunta, missä meillä on kaikki näitä makeita juttuja, missä meillä on kaikki näitä asioita. Ja nyt kun me ollaan sillä, että okay, maailma muuttuu, niin sitten jos ne pidetään pois, niin se tarkoittaa sitä, että myös niitä pitää viedä se pois. Mm. Yksi asia, mikä on hyvä muistaa tässä on se, että ö, todennäköisesti, ja nyt tämä ei millään tavalla, tämä ei ole mitenkään tieteellinen asia, mutta ö, Kiinan talous on jo sen verran iso, että se on, se on, niillä on jo valtaa tehdä mm. asioita. Ja seuraavaksi Afrikan mantere. Siis Manteri, ei Afrikka maana, koska nyt siellä on siellä ei enää rakenneta mitään 3G-liittymiä, vaan ne on ollut 5Gssä jo niin kuin mm. monissa paikkoja. Siellä ei ole käytössä, siellä ne, ne on monissa asioissa niin kuin edempänä kuin me ollaan teknologisesti, koska siellä ei tarvitse uudelleen niin kuin korjata vanhoja infrastruktuureja, vaan ne rakentaa täysin uusia, niin kuin, mitä, mitä meillä ollaan vastikään rakentamassa. Mm. Niin ne tulee myöskin saamaan valtavasti voimaa, mikä tarkoittaa sitä, että hekin tulee olemaan kymmenen, viiden – ehkä jopa viidenkymmenen vuoden päästä niin semmoisessa tilanteessa, missä me ollaan nytte, missä he myöskin pohtii samalla tavalla – näitä ilmastoasioita, jolloin me ollaan paljon lähempänä, että me voitaisiin tehdä niillä asioilla jotain, koska silloin – Kalu, ei ei niitenkään tarvi enää tehdä halvalla töitä. Miksi niitä pitäisi tehdä halvalla töitä? Ei niitä ole pakko tehdä enää halvalla töitä, ei niitä ole pakko tehdä, niin kuin, koska hekin ovat saamassa vähitellen oikeuksia. Teekö? Ei enää riitä se, että ylä lähettää sinne, että katsotaan missä näitä halpoja, tiedätkö, näitä teepaitoja tehdään vaan nyt ne lähettää tietysti tänne päin, ne on silleen, että hei tota, nämä muuten toimii nää tämä 3G-verkot, että me tarvitaan jotain. Ne, ne, tarvitaan maailma, muut, kekejä, niin, maailma, muuttuu. Ja sitten jos miettii, jos katso, jos, jos historiaa, niin hän yhteiskunnat on nimenomaan mennyt alaspäin sen jälkeen, kun ne on ottanut itsestään selvyytenä sen, miten hyviä ne on. Se, mitä tapahtuu meille parhaillaan. Me otetaan itsestään selvänä sen, miten hyvin me ollaan. Miten Voittamattomia me ollaan, mikä tarkoittaa sitä, että ne, jotka ei kuvittele samalla tavalla kuin me, ne tulee menemään kohta ohi. Sitä niinku kuin... jotenkin miettii, että en nyt vielä alkaa ihan heti jo isäksi tulossa, mutta sitä niin ajattelen, että... Tulossa, onks sinusta tulossa isä? No tässä sen kuulitte. Ei, ei ole tulossa isä <laughs> vielä, mutta sitten jos ja toivottavasti, kun musta tulee joskus isä, niin mä mietin sitä, että... Millä silmillä niin mun lapseni tulee katsomaan tätä aikaa, missä me nyt eletään? Mm, niinku että, et, me ihan niinku perseestä? Ja niinku niin just niinku kaikki ihmisoikeudet, just nämä ilmastokysymykset ja kaikki, hei. niin tuleeko mun lapseni katsomaan meidän sukupolveen sillä että tunnehan oli idiootteja? No hei, nythän mä oon siinä, siinä niinku vaiheessa, missä miss mun nuoruutta katsotaan sillä että vittu, tuo on ollut urpoi. Oletteko kattonut jotain frendejä? Ja sitten mä oon siellä, että mitä ihmettä, kyllähän niinku, eihän kyllä Frendit oli enemmänkin hauska kuin rasistinen ohjelma. Sitten mä oon siellä, että nää, kyllä siinä oli. Mutta kyllähän ne tulee näkemään. No miettikää nyt, että me nauretaan nyt sille, että miten, ootko katsonut Tomo Finland elokuvaa? Olen joo. joo, en kyllä muista sitä. Mikä, okei, okay, siinä on yksi semmoinen hetki, jolloin mä olin silleen, että ai niin muuten, tota on tapahtunut. Ja nimenomaan ei kovinkaan kauan aikaa sitten. Siinä on, siis tilanne, missä Ullanlinna, tuossa tota, Ullanlinnassa, mm. niin tota, yöllä tehdään poliisiratsia, jos otetaan miehiä kiinni, koska ne on harrastamassa seksiä. Ja siis mä olin silleen, ai niin, mutta tosta ei ole kovinkaan kauan aikaa, kun ne Suome, ää, niinku, et, et, Suomessa, se oli meidän vanhempien aikaa. Mm. Ei edes siis. iso vanhempien, ei, vaan siis vanhempien. Niin, meidän vanhempien vanhempia. aikaa, mm. siis sitä. Ja siis, siis siellä on semmoinen hetki vielä, että et poliisit ratsaa, siis kotibileet ja ottaa niitä, koska siellä on harrastettu homoseksuaalisia aktiviteetteja. Ne ratsaa ne bileet ja ottaa sieltä pois. Ja mä olisin, että no nykyään ne edes ratsaa, sulla kannabista. Ja sitäkin varten poliisit on silleen, että no en mä nyt tiedä, jaksetaanko mennä, että siellä on pari kiloa. Ne, ne ratsaa kilo. Ne ratsa -supaa, jos siellä on rantaa. no itse silloinkaan ne ei ratsaa oikein. Silloin annetaan missit ratsaa sen talon. Missä se Niko on? <laughs> Niko, anna meille rakkautta. Mut, äh, mut, Ihan samalla tavalla me katsotaan niitä nyt ja miettikään miten kaikkea Nyt ne, ne varmaan katsoo siis meitä silleen, että mikä toi cancel-kulttuuri on? Miksi tää Aleksi Valavuori? mistä on niinku maailman isoin tähti tällä hetkellä? Eiks tämä pitänyt cancelloida se? Mm, mut nyt kun ollaan puhuttu yhteiskunnallisista asioista, niin ja selvästi sä oot miettinyt näitä juttuja aika paljon. Ja musta tuntuu, että äh, en tiedä että enkä tunne, minkälainen ihminen oot ollut ennen vanhemmuutta. Mut musta tuntuu, että tämä vanhemmuus on herättänyt sussa ja aika paljon sellaisia ajatuksia, yhteiskunnallisia ajatuksia no. ja saanut sua niin kuin, miettimään, millainen maailma on silloin, kun sun lapset niin kuin, kasvaa pois pesästä, lentää pesästä ulos niin sanotusti. Niin, niin tota, jos puhutaan nyt alista, Joo. niin miltä tuntuu? vanhemmuus? Miten esimerkiksi aamut lähtee käyntiin ja kerkeet sä itse syömään aamupalaa? mikä asiassa Mä kerron teille yhden asian. Äh, Sitten sit, kun teistä tulee vanhempi myöskin, te tajutte semmoisen asian, että kun, sit kun te, niin, kun lapset syntyy ja niistä tulee, niin täytyy semmoisia jutuja, että te ette niin fiksuja kuin te luulitte. Ja mm. teidän geenit on itse asiassa huomattavasti huonommat kuin mitä te luulitte. <laughs> Tietenkin. Tämä tapahtuu kaikille. Mm. Mä oon niin, kuin niin, monta kertaa nähnyt, että se on jonkun ja sitten se on saanut sen muksun. Sitten se, se, muksu onkin ihan täys tunari. Sitten sä oot silleen, mä luulen, että noin geeni olisi päässyt pitemmälle. Sitten sieltä tulee joku toinen tyyppi, joka on niin kuin ihan täys tunari. Ja sitten se on löytänyt jonkun toisen, joka on ihan täys tunari. Ja sitten yhtäkkiä niiden geenit onkin silleen, että wow! Sieltä tulee joku, super... Tulee joku supertähti Usain Bolt 2, 2.0. Mutta mä huomasin semmoisen jutun, että tota, mulle ei käynyt niin. <laughs> Sen takia mä oon joutunut pohtimaan, minkälaisen paikan mä jätän mun lapsille, koska mä olin ihan varma, tuleeko se selviä. Sehän <laughs> tässä on, siis tolleen pitää miettiä. En, en, tiedä, katsotaan nyt, katsotaan nyt. Ei kyllä, ää, nykyinen ali on ehkä vähän erilainen. Mä, silloin, kun mä silloin kun mä oon ollut junnu, niin, niin, tota, niin en tiedä. Mä, mä oon siis tehnyt 13-vuotiaasta asti töitä. Mikä oli sun eka duuni? Mun ensimmäinen duuni oli, siis hetkinen. Mä olin kuudelleen luokalla, kun mä aloin niin kuin jakaa lehtiä mainoksia. Ja siis siitä lähtien mä oon ollut aina töissä. Mulla ei, mulla oli joku, mulla, ehkä, mulla, mulla mahtuu ehkä niin yli kesälomat yhteen käteen. Siis oikeasti pidetyt niin kuukauden verran niin kuin kesälomaa. Ei mulla kovinkaan montaa sillä että mä olisin ollut kuukauden verran kesälomalla siis lehteen ja jako, niin se on epäirannista aika, se on niinku oikeasti homma. Se oli homma. Ja sitten kun meillä oli vielä silleen, että kun mulla oli vielä niin, että, että, mä sain sen duunin ja mä olin ensi, me oltiin vastikään muuttu Vantaalle 93, jotain sellaista. Ja mä olin saanut just, mä, mä niinku hain duuni ja meillä oli ollut, mun vanhemmilla oli ollut vielä duuni. Ja sitten me tehtiin niin, että mä otin niin paljon niitä jakelureittejä, kun oli mahdollista. Ja sit minä ja sit mun äiti ja iskä jaettiin niitä lehtiä niinku kolmisteen. Mm. Niin meillä oli joku ihan jäätävä se. Sit se oli hyvä, kun jossain vaiheessa ne vaan laittoi viestiä että hei Ali, tota, ootteko te varma, että jaatte nämä kaikki lehdet, että, että täällä on yleensä kaikilla muilla jotain 200, 300, niin sulla on 3000. tuhatta. <laughs> sitten mä se, joo, joo, tuutte vaan. Niin tota, mut sit, niitä mä tein ja sitten – sitten mä menin, sit mä oon laivaa. Ja tota, mä oon ollut yrittäjä. Mutta se yrittäjyys on ehkä ollut se, mikä on eniten määritellyt, mutta varmaan näillä niin niinku aikuisena. Se on antanut mulle semmoisen vapauden tehdä mitä mä haluan. Mutta sehän on, yrittäjyys on, se on vapaus, mutta se on tietyllä tavalla tosi kova paine. Oh. Ja sulla on koko ajan sellainen, että sun pitää luoda sun nahkaa vähän niin käärme. Sun pitää koko ajan olla sen ei aallon harjalla, vaan siellä aallon edessä ja miettii koko ajan, mitä mä pystyn tekemään, mitä mä pystyn kehittämään. No yrittäjyys mulla on enemmänkin tietysti siis se, että sä oot sellis 23 tuntia, sit se yksi tunti, kun sulla on vapaa. Että sä oot silleen, tätä on yrittäminen, tietysti. Mm. Tätä se on. Tätä mä oon tehnyt. Sitten 23 tuntia siis sellissä. Ei. Yrittäjyys on ihan kivaa ja, tota, ja se on ehkä ollut semmonen, sitä kautta mä oon löytänyt itselleni eniten asioita. Mä, mä luen jonkin verran. En, en, kovin, en niin paljon kuin alun, mutta tota, mä sitten kuuntelen aika paljon moraalipodcasteja, missä puhutaan moraalista ja filosofiasta ja tais. ne kiinnostaa mua tosi paljon. Mutta, tota, mutta en mä, aamiasta mä en syö. Mä en ole semmoinen tyyppi, joka syö aamiaista. Mä, mulla on semmoinen tota, intermittent fasting tyyppinen ratkaisu, missä mä, mä syön yleensä aamiaisen 12. Tai siis mä syön ensimmäisen kerran joskus puolen päivän jälkeen ja sitten kerran syön joskus kahdeksan aikaa illalla. Ja. Tervetuloa jengiin. Tässäkin mun, munkin aamupala on tää erittäin tota, tunnistamattomaksi naamioitu energiajuoma. Se on. Se on hieno monsteripullo. <laughs> no niin, no, nyt, se, nyt, se, teippi on turha. Nyt se teippi on turha. Joo, tu siis se on sitä. Ja sitten tota, nythän mä oon tehnyt myöskin se, mikä on, mikä on ehkä ollut mulle hyvin... Uh, no, sanotaan ne ihmiset, jotka tuntee, mutta niin, niille se ei tullut yllätyksenä. Mutta aika moni on ollut, koska ne tietää siis, mulla on aikoinaan sanottu, että sut on niin vaikea laittaa yhteen lokeroon, että kuka sä oot. Ja nythän se on viime aikoina, mä, mä tuossa muutama vuosi sitten mietin, että mitä mä oikeasti haluan niin tehdä sit, kun mä oon 60. -nen. Ja mä mietin, että mä en halua kyllä kertoa enää pilluvitsejä iltasi, tiedätkö, 20-sille yleisölle mm. kun mä oon 60, koska mä en tekään pysty tekemään sitä. Eli kun mä menen sinne, sit mä oon siellä, äh! mä en voi sanoa mitään, koska mä en tiedä ollenkaan, onko te feministejä, jotka kirjoittaa Twitteriin tästä. Ne ei sano mitään niin. istuu heti kun lähtee keiko. Niin sit se. eikä se haittaa totta kai Kuten sanoin, pointtina ei ole se, että ei saa sanoa jotain, vaan pointtina on se, että ihmisillä on oikeuksia ja äänitorvi. Mm. Mut sitten mä päätin, että, että mä... Että mä oli pitkään ollut mulla se on niin kuin haaveena, että, että semmonen oma kauppa olisi kiva. Ja mä hain sitten koulutukseen, Sillä tiellä kuule ollaan parhaillaan. Musta tulee joku päivä kouruokakauppias. Mihin päin? Eikö sulla ole ihan niinku koulutuskin tähän hommaan? No siis mulla on kauppatieteiden maisterin koulutus, mutta se ei nyt tähän hommaan valmenna. Että mä oon käynyt Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulun, mutta, tota, mutta ei se oikeastaan tähän vaikka. Siis sehän on, mä oon lukenut johtamista, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että mä olin koulussa ja mä suoritin opintopisteitä – mutta ei, siitä ei ole, niinku, se on vain teoreettisella tasolla, mä osaan niitä asioita, mutta käytännön tasolla en juurikaan tiedä, mikä on johtaminen. Mutta et sä ollut tota, sellaisissa hommissa projektipäällikkönä Jari Sarasvuan alla, jos muistan oikein. Joo, siis olen tehnyt siis projektipäällikkönä, mä olen olen siis pitkäänkin, töissä, mä olin 5-6 vuotta siellä töissä ja, ja tota, niitä asioita mä, niin mä, valmensin porukkaa siis johtamisen saralla ja myynnin saralla ja kaikkea tämän tyyppistä, mutta, mutta nyt mutta se ei ollut, se ei ollut vaan se. Ehkä se on oma firma on siistimpi. Ja nyt mulle, ei, ei mulla mitään omaa kauppaa vielä ole, mutta mm. joku päivä. Mihin sä haluat perustaa se kauppa? No siis todennäköisesti mut, saa, multa tungetaan johonkin muuttaa lähiöön silleen, että tota, tässä on kaupias, joka puhuu teidän kieltä. Mutta eikö se olisi aika siisti perustaa esimerkiksi Kontulaa? Mä oon itse Kontulasta. Niin. Niinku mutta siellä on Kontumarketti. Kasvan. No. Ja sitten siellä on kaikkea muutakin, hei. Come on, man. Mäkin oon muuten asunut Kontulassa. Miten vuonna sä oot viis. Ysi viis? Damn. Ennen vai jälkeen? Mitä ennen vai jälkeen? No vai jumalan Kyllä kautta. Kyllä sä tiedät. Ei, mä oon syntynyt jälkeen. Mä en, ollut, mä en ollut juhlistamassa. Mun faija oli juhlistamassa ja ehkä sen jälkeen. Mä oon syntynyt kato joulukuu. No ei se nyt kuule se ihan ei kuudessa kuukaudessa. <laughs> se on kuukaudessa aikaisemmin. Ei, se on. Ellei et sä oon syntynyt, ei sun faijalla, sä oot etsi ollut just jotain. Se on vetänyt jotain toukokuussa. Sen haluaisin kysyä, että mä luin jotain haastattelua sulta ja sä sanoit, että sä haluaisit vetää Iranissa tai Pohjois-Koreassa stand upia Joo. Niin mi millas, keikka olisi? Vaikka Ää... Iranissa. Mi stand-up keikka Iranissa olisi? Pystyisit heittää siellä niitä pilluvitsejä? Pystyisi. Ei se ole silleen, että se olisi vaikka, kyllä mä niinku siis, se, toi, mä muistan itse asiassa tuon, itse puhuttiin sananvapaudesta. Ja sitten tota, ja se taisi itse asiassa olla, olisiko Suomen Kuvalehden haastattelu, missä mä sanoin missä se kysyi multa, että, että, että miksi et sä halua esiintyä hartwall -areenalla? Niin sit mä sanoin, että hartwall areenalla esiintyminen tarkoittaa sitä, että mä oon mennyt eteenpäin. Mutta sitten jos mä pääsen esiintymään Iranissa tai pohjois koreassa niin se tarkoittaa sitä, että maailma on mennyt eteenpäin. Noi, ja jäti, jäti, niin, on... niin, se, oli se, niin kun se pointti oli niin, oikeastaan se. se, että ei, pointtina ei ehkä ollutkaan, että, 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 niin kun, että mä haluaisin esiintyä nimenomaan siellä, vaan se, että että mä haluaisin se, mikä minulla on, olisi mahdollisimman monella muullakin ihmisellä. Äh, mutta pohjois hän on tehty, siis se on tanskalainen, tanskalainen tota, mä olin se oli tosi mielenkiintoinen se dokumentti. Se on semmoinen tanskalainen dokumentin tekijä. Vitsi, kun mä muistanut hänen nimeään, eikä muista sitä dokkarin niveä Mä olin siis Ylellä puhumassa siitä, kun sen, sen ohjaajan kanssa. Se oli hyvin mielenkiintoinen. Se, se, siitä lähtien mä oon miettinyt, että se voisi olla niin kuin ne. Mutta siis hän menee erään toisen Pohjois-Koreasta adoptoidun kehitysvammaisen niin koomikon kanssa, jotka Tanskassa tekee yhdessä hommia, niin ne menee yhdessä pohjois tekemään komiikkaa, koska ne tietää, että stand-upia ei saa tehdä pohjois ja toisekseen siellä ö, kehitysvammaisilla ihmisillä ei ole oikeuksia. Eli siellä periaatteessa niin kuin, niin kuin se, että tämä Pohjois-Korealainen tyyppi, joka on kehitysvammainen, joka on Tanskassa kasvanut, tekee pohjois keikan, niin se oli se historiallinen juttu siinä. Sitä ne kuvas. Niin, tota, niin se oli, koska eihän niin huumorihan on samanlaista joka puolella maailmaa. Ei se muutu miksikään. Ainoa vaan siis se, että Taimaassa sä et saa mainita kuninkaan nimeä. Mm -hmm. Ja mä tein keikan Taimaassa ja mulle sanottiin, että älä sit puhu. Älä oikeasti. Tämä ei ole mikään niin. Mä oon kuullut, Joo, siis mä olin, niinku, oli menossa lavalle ja sit se tyyppi vaan sanoi, mä en tiedä, onko sulla sanottu, mutta muista se, että ei saa puhua mitään kuninkaallisesta perheestä. Mä olisin, että onko teidän kuninkaallinen perhe? Sitten se että no, sit on. Hyvä, on. <laughs> sitten mä se, että no, mitä se tapahtuu, jos mä sanon jotain? Sanoit, että siitä oikeasti tulee, että ei, älä. Sitten mä sanoin, että okei. Okay. Ja sitten se sanoi vielä, että, et, et pelkästään sä et joudu ongelmiin, vaan myös me joudutaan mm, ongelmiin. Mm. Ja mä olisin, että okei, okay. en mä se, että ajatellut että koko sen aikana, mitä mä olisin siellä lavalla. Mä olisin, että sano jotain niistä, sano jotain niistä, sano jotain niistä. Mä se, en sano. Ehkä parempi niin. niin. Ehkä, mutta Iranissahan on erittäin iso tällainen tota, ei nyt iso, mutta siellä on hyvin mielenkiintoinen stand up kehittynyt, äh, koska siellä on, ihmiset menee VPN-kautta YouTubeen, seuraa komikoita ja tällaisia, niin siellä on hyvin underground-kulttuuri stand-upille ja se on hyvin raaka ja sieltä aina vähän väliin vuotaa jotain tällaisia niin kuin yksittäisiä äh, siis videoita jonkun kellarista, missä on tietysti 10 tyyppiä, 20 tyyppiä ja ne on erittäin hyviä. Ja osa niistä on kyllä päässyt ää, Lontooseen esiintymään ja muuta, mutta se on hyvin, se on, se, on, se on vielä, se, se, on, se on – Tekemistä riittää. koska ne ei pääse samalta, vaan Täällä Helsingissä, tietysti Suomessa mä pääsen esiintyä joka ikinen ilta. Siellä ne ei pysty tekemään samaa niin mutta se on, se, on hyvin, se on hyvin mielenkiintoinen. Saa nähdä. No, me esiintynyt farsiksi. Niin aika, se... hyvää aika, hyvää kelaa. aika hyvä kelaa. No en tiedä. Kyllä mä, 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 olin tyytyväinen. Te olitte yllättävä. Te olitte ikäisenne ja räkismäisyytenne nähden ihan... <laughs> Oho, sanotaan, sanotaan, että teidän, te, te, te Jonne mittari oli, ihan, oli aika nollis. Oho. Me, me Oho. tota, ollaan <laughs> haukuttu useilla eri foorumeilla aikuis, eikä, mieslapsiksi, mieslapsiksi ja aikuisiksi Jonneiksi. Niin tota. Ei, mun nyt voi sanoa, että siis, siitähän mä lähin katon, kun mä, itse asiassa, siis rehellisesti mä katon jostain, että se on sillä, aikuisjonnet. Niin mun ensimmäinen ajatus, kun joku sanoo, että aikuisjonne, niin ei ole niin niin mä hei, nyt kun mä tulin tänne, Kiitos. niin voi, sano, voi sanoa, voi niin kuin kaikkia puolesta, että teidän ää, niin kuin Jonne mittari on nollis. Eli ei tarvi. Mutta rääkiksistä en tiedä vielä sitä no, niin. te, no, te, no puhut, se, mennäänkö, se me tonne, me tonne, ripu, mennäänkö tonne kadulle vetää röökiä ja, ja tota, tuonne ja haistele toista sormi. Noniin, nyt pistetään, nyt pistetään, nyt tämä paketti. Mutta tota, voin sanoa, että oma, oma sellainen tietyllä tavalla maailmankuva ehkä vähän Kasvoi myös tossa, et ei oo ajatellut noita asioita ihan samalta kantilta, ää, kun Ali, sinä oot ajatellut. ja mun mielestä on vaan hyvä asia. Mä toivon, että meidän kuuntelijat, katselijat on kans samaa mieltä ja saa tästä jotain irti, muutakin kuin paskaiset naurut. Kuuntelija oletetut. Kuuntelija oletetut. Ja katsoja Kuuntelija... oletetut. Ei, ei. Kiitos e -ei, Ali. Siinä. Kiitos teille. Pannakaa tilannappia ja seurannappia Spotifyssa ja me palataan seuraavan kontentin parissa. Mikä kesä?